tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen koska olen juuri tarkistamassa postimerkkieni vesileikkaa. Katsokaa! Voinko olla aluksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mikä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8. Mikä se? Oli se joka hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkistamassa postimerkkieni vesileikkaa. Katsokaa anteeksi! Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä heipoja. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello voin tohina. En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä moinen tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneeksi. Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä moinen tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8. Mikä se? Hyvin Kuulkaa, suokaa anteeksi! Mistä voin tohina? En pysty järjestämään hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesileivoja. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty järjestämään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Täsmälleen kello 8. Voimmeko olla avuksi? Mikä se? Oli se tapauksessa hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkistamassa postimerkkieni vesileivoja. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte! Mistä voin tohina? En pysty... 42. Mikä se?
hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesileimoja. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voi, mistä voin nyt tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Mikä se? Hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesileimoja. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voitte, mistä voin tohina? En pysty järjestämään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Mikä se? Hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesileimoja. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte, mistä voin tohina? En pysty järjestämään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Mikä se? Hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesileimoja. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesileimoja tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Mistämoinen tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli mikä oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesileimoja.